koska mun viime videot ovat saaneet niin paljon suosioa. Niin päätin, että mä lähden tekemään uuden videon. Ja tänään me tehdään itse alusta loppuun lihapallot. Mut ei vaan lihapallot, vaan kasvislihapallot. Mun kokkaustaidot ovat aika niet, joten... Okei, disclaimer. Itse asiassa siinä päivänä, kun mä kuvasin sen videon alkuosan, niin mulla meni intohimo ruoanlaittoon ja nyt on varmaan noin viikko sen jälkeen. Ja mä yritän nyt uudestaan laittaa sitä ruokaa. Niin katsotaan, jaksaks mä tällä kertaa suorittaa se ihan loppuun asti. Mulla on nyt resepti tässä. Eli tää olisi 50 kappaletta, mutta me varmaan tehdään vaan 2-5 tai vähemmän. Toi jauhelihaa, niin sen sijaan mä laitan sitä mifua. Ja sitten muuten koitetaan mennä just tämän ohjeen perusteella. Ei mitään haju, miten tästä tulee, mut kokeillaan. Ohjeet sanoo, että aloitamme tuolla karppujauhalla. Ja se pitää laittaa johonkin veteen turpoamaan. 1,5 desiä alkuperäisessä, mutta koska me tehdään vähemmän, niin laitetaan vaikka vähemmän. Tää. Professional. Noin. Tää oli suurin piirtein vähän päälle desi. Mä sanoisin, että desi 2,5 ehkä. Niin... Itse asiassa varmaan enemmän. 1,5 desi. Niin... Me halutaan vähemmän. Laitan... näin paljon. Eli jos te teette tätä kotona, niin näin paljon. Ja sit, mitä ohje sanoo, laita se kippoa veden kanssa ja anna turvota. 1 tällainen. Mä en kyllä tajua, miksi tän pitää turpoa. Puolet meni ohi kanssa. Okei. Okay. Noin, eli katsotaan miltä tää nyt näyttää. Shut the fuck up, yeah! Jesus Christ, shut up! What is going on? What's you guys doing? Näyttää keitolta. Musta tuntuu, että jotain meni jo nyt väärin. Okei. No miten jos mä aloitan seuraavan askeleen tekemistä ja annetaan sen turpoa. Ehkä se turpoo itsensä johonkin kuntoon. Noin, seuraavaksi on sipulin vuoro. Ja sipulin meidän pitäisi pilkkoa. Niin pitäisi olla 2, mutta 1 on ihan tarpeeksi. Ja sit koska kukaan nyt jaksaa oikeastaan alkaa kuoria sipuleja, niin se, että jaksat jo 1 kuoria on aika kova sana. Mä en myös osaa kuoria niitäkään. Niin... Noin. Mä otin veitsen, mikä ei oo varmaan niin vahinkoa tekevää mulle, kun mä leikkaan johonkin sormeen, mutta katsotaan. No. Nyt alkaa tulee silmään tätä sipulinestettä. No. Ja sit sipulin kanssa on näin, että se sipuli pitäisi niinku käsitellä ja sit se pitää käsitellä niinku pannulla. Mutta nyt me käsitellään se, että me voidaan käsitellä se pannulla. Vai tosta? Okei. Kokeillaan näin päin. Tää menee kyllä aika vino. Oi pylly. Noin. Ja sitten kokeillaan nyt näin päin.
Tää näyttää itse asiassa yllättävän onnistuneelta tällä hetkellä. Ja sitten tästä noin. Ja nyt mä en näe enää mitään. Spicy. Mä näytän jo vähän kärsineeltä. Yeah, I'm doing good. I'm doing good. Eli nyt kun sipulit on sipuloitu ja se jauho on aika jauhonen. Katsotaan mikä on seuraava steppi. Eli seuraava steppi. Kuori sipulat ruskista, sipulit ja mausteet voissa paistinpannussa. Anna hiukan jäähtyä ja lisää korppujauheseoksen joukkoon. Okei. Eli nyt me laitetaan ne tulille. Noin, eli nyt laitetaan hella lämpenee. Ja otetaan voita. Tai margariinia. No mulla on oivariinia. Käykö oivariinia, jos voi olla voita? Vai margariinia? Suolattu voi. Okei. Ois voinut heti sanoa. No. Eli otetaan ripaus voita. Noin. Who's your daddy? Sitten otetaan tää keittiölapio. Ja aletaan nostaa tätä lämpötilaa. Vähän varmaan voi jo laittaa ton sipulin. No ei nyt kuulostanut kauhean tällaiselta kihisevältä tää, mutta katsotaan. Ja sit tätä pitäisi nyt ruskistaa. Ja nyt mä annetaan tää ruskistuu. Millään ruskeiksi. Mä aion ite laittaa pasta rossaa. Ja valkosipulijauhetta. Ja laitetaan niitä omaa tunnon mukaan. Eli I'm not telling you what to do. You are yourself's boss. Ja nyt toivotaan, että se makuseos tarttuu siihen voihin ja voista sit vähän niinku kaikkeen siihen sipuliin, mikä me ollaan laitettu tähän. Siis mä rakastin joskus ruoanlaittoa. Mä leivoin ja kokkasin ja leivosin hyvin paljon kotona silloin pienempänä. Ja köksän tunnit, oh lord, ne oli niin ihania. Aina kun sai jotain leipoa tai kokkaa, niin ne oli niin ihania aikoja. Mut oikeasti nykyään mä en tee mut kun lämmittelen pakastepizzaa ja yleensä poltan senkin poroiksi. Et niinku mun pitää oikeastaan alkaa panostaa taas tähän ruoanlaittoon. Mut se, että mä en tajua minne se mielenkiintoa mennyt ruoanlaitosta. Et onks mä ainoa, kenellä on joskus ollut kunnolla love to make soup. Ja nyt on kunnolla I'm gonna kill myself, jos mun pitää tehdä, niinku, jos mun pitäis lämmittää joku vitu voileipä. Tai sit jos mä lämmitän sen voileipän, niin sit se yleensä palaa. Jopa siihen vitun leivän paahtimeen. Mut tää etenee nyt. Jos tää kääntyy nyt. Yay! Look at this! Oikeesti. Näyttää just täydelliseltä. Ja nyt meidän pitäis laittaa toi jauhoseokseen, mut okei, meidän jauhoseos näyttää nyt tältä. Ja mä en nyt ihan lämmene tolle, koska mä en tiedä uskallanko mä laittaa sipuleita tähän. Tää näyttää aivan liian puurolta. Noin. Nyt otetaan se kananmuna. Hakataan se lasiin. Ja laitetaan kahtiin. Noin. Good job. Ja nyt meidän pitäisi ottaa se kananmuna
Nyt Kai heittää se siihen. Seuraavaksi avataan tää jauhelihakorvike. Eli nyt kai sitten sekoitetaan sitä kaikinaksi. Itse asiassa tää näyttää jopa vähän jauhelihalta. Tässä käytettiin tätä mifujauhista, niin se imee ihan sikana kosteutta. Niin mä mieluummin jopa jättäisin tälleen, että sä sekoitat vähän, sit annat sen hetken olla, että se imee sitä ylimääräistä kosteutta, sit sä taas sekoitat. Eli nyt on kaikkien lempivuoro, eli lihapallojen taitteleminen. Huhujen mukaan sä joudut ottaa tän käsiin ja pyörittää sen käsien välissä. Tää ei taitu kyllä mihinkään kiinni. Joo, se on ihan puuro. Mulla ei ole haju, mitä mä joudun nyt tekemään. Mä heitän korppujauhoa sinne. Okei, eli tässä kohtaa palkitaan itsemme viinillä. Etes päästiin näin kauas. Sitten otetaan korppujauhoa. Ja laitetaan tällainen jauhollinen. Ja sit kassataan se oikeesti palaksi. No mä teen vaan näin. Mulla meni taas moti tähän. Varmaan teilläkin meni siellä kotona. Noin. Mut ehkä uuni pelastaa nää. Eli seuraavaksi laitetaan uuni 225 ja 15 minuuttia. Ja tältä ne näyttää 15 minuuttia uunissaolon jälkeen. Siis yllättävän hyvältä, vaikka näin nyt niinku lihapalloit näytäkään. Enemmänkin niinku lihapallokölleiltä. Mut oikeastaan näyttää ihan syötäviltä, kun miettii, että se oli tän näköistä ennen. Ja nyt se on ton näköistä. Niin nyt se ei näytäkään niin pahalta. Eli seuraavaksi pitäisi vielä syödä noin ja tarkistaa, että siitä ei tule mitään ruokamyrkytystä tai muut vastaavaa. Eli pysykää kuulolla, jos musta ei kuulu mitään, niin you know what killed me. It was my cooking skills. Mut katsotaan, kokeillaan ja maistetaan, miltä maistuu vielä.